höpistäänpä vähän semmoisesta asiasta kuin jQuery:stä. Eli tässä nyt käyty tuota JavaScriptia sillä pikkasen läpi. Sillä saa kaiken näköistä aikaa, mutta tuntuu, että se on vähän kryptinen juttu, että me joudutaan käyttää, jotain tekstiä halutaan muuttaa, niin me etsitään ensin se elementtiket, element by id:llä. Sen jälkeen etsitään se, halutaan sitä inner html:ää muuttaa, näin päin pois. Menee vähän mutkikkaaksi. Sitä varten meillä on tällaisia erilaisia kirjastoja, jotka helpottaa asiaa. Eli esimerkiksi jQuery, muu toolsit, Dojo toolkitit. Tietysti jos kehitetään JavaScriptilla jotain niin sanottuja HTML5 pelejä, mitä nyt tietysti nykypäivänä paljon tehdäänkin, niin näihin on tietysti aivan omat frameworkit, jotka tarjoaa sitten taas paljon kaikkea kivaa. Käydään niitä tuolla kurssin loppupuolella läpi vähän tarkemmin. Eli siis JavaScriptilla tehtyjen kirjastojen tarkoitus on tietysti helpottaa ohjelmojen työtä ja tarjota valmiita toiminnallisuuksia. Eli vältetään se, että tarvitsisi keksiä pyörä uudestaan. Sehän se on niin kuin vähemmällä rivimäärällä koodia saadaan enemmän aikaa. Ja jQuery nyt on noussut sellaiseksi de facto kirjastoksi, jota käytetään silloin, kun JavaScriptillä tehdään kaiken näköistä. Sitä nyt käyttää oikeastaan kaikki, eli Googlesta eteenpäin. Ja jQuery itsessään pitää sisällään sellaisen ytimen kaiken näköisiä pikkujuttuja, mutta sitten jos me halutaan niinku jotain niin kuin käyttäjälle näkyvää, niin silloin me käytetään jQuery UI:tä. Eli sillä me saadaan efektejä, eli joku kappale voi räjähtää pois, me saadaan kaikenlaisia widgettejä, eli saadaan vaikka slidereita ja tällaisia käyttöliittymäasioita, jotka niin kuin näkyy käyttäjälle ihan suoraan. Tuossa nyt mainitsin tuon sliderin, eli aiemmin HTML-formeissa ei ollut sitä slideria, mutta sitten jQuery toisen niin kuin helposti käytettävän sliderin. No, nyt HTML-vitosen myötä meillä on input-tyyppinä, voi käyttää sitä rangea, ja silloin meillä on sellainen slideri käytössä, että se, tarvitaanko me enää sitä jQuery tarjoamaa widgettiä, niin se on sitten toinen kysymys. Käyttöönotto on aika simppeliä, eli linkataan ne kirjastot. Ne kirjastot voi ladata omalle koneelle ja linkittää siitä siihen koodin sekaan. Toisaalta esimerkiksi Google ja jQuery itsekin tarjoaa sen kirjaston suoraan linkitettävänä. Eli jos se löytyy virhe, niin sehän tietysti korjataan nopeammin siellä heidän omassa linkityksen takana. Eli jos sä omalle koneelle lataat, niin silloin tietysti itse on vastuussa siitä, että aina on käytettävissä se uusin ja turvallisin versio, ainahan tietoturva tulee ottaa huomioon. Perussyntaksi, eli jQuery nyt lähes aina alkaa sillä, että me tehdään jotain, kun dokumentti on valmis käsiteltäväksi. Eli tämä on jQuery, dollarimerkki on tuollainen jQuery valitsin, eli me valitaan jotakin. Se on eräällä tavalla niin kuin funktio. Eli otetaan dokumentti ja sitten jotain tehdään, kun se on ready, ja mitä tehdään, niin se on sitten tuolla sulkujen sisässä. Ja me voidaan valita esimerkiksi kaikki div-elementit, elementti, jonka id on foo, tai kaikki p-elementit, joilla on luokka bar. Eli tällaisia kaikennäköisiä valintoja. Tässä on nyt 3 esimerkkiä. Ja niin kuin tästä nyt näkyy, niin nämähän on täysin tuttuja tuolta CSS:n puolelta, eli tuolla risuaidalla merkitään id, sitten meillä on nämä, tietysti nämä elementtien nimet, ja pisteellä pystyy siis käyttämään, siis käsitellään niitä, jos on jollakin luokka on jollakin elementillä. Eli CSS:n syntaksia sille, että siinä käytetään. Näihin on vaikka kaiken näköisiä eventtejä voidaan kytkeä, eli siis jos jotakin painetaan, esimerkiksi kuvalle voidaan asettaa klikki, eli otettaisiin tämä, me laitettaisiin valittaisiin kaikki kuvat, eli img ja sitten piste klik, ja sitten sen sisällä taas tehtäisiin jotain, eli voidaan klikata, kaksoisklikata, hiiri voi mennä päälle, hiiri voi lähteä, voidaan formi lähettää, voidaan painaa näppäintä näppäimistöltä. Sitten me voidaan lisätä jonkinnäköisiä toimenpiteitä, kuten fade in, fade out, hide,
append to, eli voidaan lisätä jotakin, voidaan lisätä uusi tota, tekstikappale johonkin jonkun jälkeen, ja voidaan muuttaa CSS lennossa. Eli tässä me valitaan tota, tässä tota toi footer, asennetaan sille click, eli aina kun sellaista elementtiä, siis footer-elementtiä klikataan, niin valitaan kaikki p-elementit ja vaihdetaan niiden CSS tota toi tekstin väri punaiseksi. Eli ei tässä ole mitään järkeä, että, siis, mutta näin voidaan tehdä parilla rivillä koodia. Eli kun footeria klikataan, niin kaikki p-elementtien tekstin väri vaihtuu tota punaiseksi. Samoin jos me viedään tota image-elementin päälle hiiri, niin tota, siihen image-elementille tota, tehdään tuolla efekti pulseet, eli se heiluu tai sykkii, mitä tuon tonkaan. No, tällä nyt päästään vaikka mihin, tehdään nyt tuohon jotain. Eli meillä oli tämä formi, tietävä kun täällä on pientä toi fontti, jota tällainen sokea ihminen enää nähdä. Eli keksitään tuolla jotain, no ensimmäiseksi tietysti käydään apinoimassa täältä tuota koodi, ettei tarvitse ruveta tätä litaniaa nyt käsin kirjoittamaan. Heitetään se tähän meidän formi HTML kyytiin. Sitten tehdään tänne ihan uusi js, jq.js-tiedosto. Ja totta, linkataan se tähän meidän formi js:ään tietysti sitten kanssa. Hyvin säästeliästi poistan täältä merkkejä. Noin, katsotaas nyt, se on vissi ok. Ja tänne pitäisi nyt sitten kirjoitella, ja tänne voidaan nyt sitten kirjoittaa jQueryt. Eli se lähti sillä, että me valitaan se document, kun se on valmis. Ja sitten tehdään jotain, ja tämä jQueryn syntaksi on tällainen, että me asennetaan tänne anonyymi funktio. Se on vaan jQueryn tapa tehdä tämä juttu, sitä ei kannata niinku ruveta sen tota syvällisemmin pohtimaan. Eli nyt me on valittu dokumentti, me halutaan tehdä jotain, mitä me halutaan tehdä. Valitaan kaikki noi input-elementit. Ja kerrotaan niille, että kun se fokusoituu, silloin tehdään jotain ja taas niin kuin annetaan tuonne parametrina noin niin kuin anonyymi funktio. Ja mitä me halutaan tehdä? No sitten kun me on tässä me siis määritetään, me valitaan kaikki ne input-elementit. Mutta eihän me haluta tehdä niille kaikille input-elementeille jotain. Tai no voidaan me vaikka halutakin. Katsotaan mitä tapahtuu. Mitäs niille tehtäis? Tehdään niille sellainen, että fonttikokoa muutetaan, eli CSS ja mikä, no font size. Ja annetaan sinne arvo 24. Katsotaan mitä tapahtuu. Toimiiko tämä koodi? Kyllähän se toimi. Ja nyt kun mä klikkasin eli me fokusoitiin tähän input-elementtiin, niin ne kaikkien input-elementtien koko kasvo. Tää on tekstare ja tämän koko ei kasvanut. Eli toisaalta mehän haluttaisiin myös siihen tekstareaankin. Syntax error. Terror. Ei me haluttu. Tuonhan se piti laittaa tekst. Area. Syntax error. No niin, no katsotaan, mitä harvotaan tätä.
Ei se. Fontin koko kyllä tuossa nyt kasvanut. Tarkista taas nyt, ettei se kuitenkin pitänyt olla täällä. Ei se kyllä näin pitänyt olla. Joo, ei. Ei, ei, mutta ei se nyt kasvanut. Nyt tietysti tuli typuanko jotain vain tota. Siis no. Typuanko jotain? Enhän tänne sitä laittanut ollenkaan. Tietysti typuan. Eli nyt se kasvaa. Mut joo, ei me tällaista haluta, että me halutaan siis, että nämä kaikki kasvaa, vaan tai ajatus on siitä, että vaan yksi kasvaa, eli tota, silloin me viitataan sen this. Eli nämä on nyt ne elementit, mitä käsitellään, eli input ja textareja. Ja sitten kun siellä joku niistä saa fokusoidun päälle, niin sitten vain sitä yhtä elementtiä säädetään ja sen fonttikoko kasvatetaan. Katsotaan nyt. Nyt jos mä painan tohon, niin yksi elementti kasvaa, tuokin kasvaa, kasvaa, nää ei kasva, eipä niillä ollut väliäkään, kasvaa, sielläkin jotain tapahtuu, vaikka siellä ei tekstiä suoraan edes ollutkaan. Hieno juttu, ne kasvaa, mutta eikö se nyt olisi aika kiva, että sit kun me siirrytään seuraavaan elementtiin, tuo entinen pienenisi pois, no sehän olisi ihan se kyllä, mitä haluttiin. Eli tuota, lisätään tähän nyt toinen, eli valitaan nämä samat elementit ja otetaan, että focus out ja palautetaan se fontti koko 12. Eli nyt päälle kasvaa fontti, hypätään seuraavaan edellisen fontti pienenee. Naurettavan kätevää. Eli tällaiseen, niin kuin, siis tämähän pystyy ihan puhtaalla JavaScriptilla tietysti kirjoittelemaan, mutta tota, käytännössä niinku 4 riviä, 2 riviä per tota, efekti tuohon tota, jQueryyn. Eli ei paha. jQueryssä on kaiken näköistä tota, efektiä ja eli jos me mennään tätä jQueryn apia vähän tonkimaan, mitä me voidaan tehdä. Näin, tuota. Niin, no siis mitä me voidaan tehdä, me voidaan esimerkiksi feidata joku, voidaan piilottaa joku, liikuttaa slaidilla ylös alas. Tuota. Täällä on tosiaan, me voidaan valita silloin, kun joku muuttuu, jotain klikataa, tuplaklikataa, hiiri menee päälle, joku fokusoituu, näppäimiä painetaan, jotain ladataan, hiiri liikkuu päällä pois päältä, rullaillaan, koko muuttuu, joku submitataan, tällaisia eventtejä löytyy. Eli eventtejä voidaan valita ja sitten sinne voidaan laittaa jotain efektejä, jos nyt halutaan laittaa efektejä tai niin kuin voidaan lisätä luokkia tai muuttaa CSS ja kysyä, onko joku luokka tota olemassa ja niin päin pois. Sitten meillä on tietysti tämä jQuery UI, eli tota, mennään tota, ei, nyt on nyt haluttu mennä sinne ihan pääsivulle. Eli tota, tämä tosiaan tarjoaa muutaman widgetin, eli jos nyt ajatellaan, että meillä tosiaan tämä HTML-femma nyt nykyään tarjoaa tällaisen sliderin, mitä ei aiemmin ollut, nyt se jQuery tarjosi, eli meillä oli tämä jQueryn vastine slider, tällainen näin. Siis onhan tämä nyt hienompi, mutta tota, ja mitäs tällä nyt pystyy tekemään, miten tollainen ensinnäkin saadaan aikaiseksi, se on tollainen noin, eli meillä on olemassa yksi divi, ja sitten me käsketään, että siitä divistä tehdään tota slideri tuolla IDllä, niin silloin sitä jQuery tekee, tai jQuery UI tekee siitä tuollaisen sliderin. Tätä nyt voidaan sitten tota säätää kaikin puolin, eli sille voidaan antaa niinku minimit, maksimit.
stepit, eli voidaan hypätä vaikka viitosen välein 50-100 ja niin päin pois. Täältä löytyy sitten niin kuin syntaksit, kuinka tuo saadaan aikaan. Semmoinen on jQuery, eli se helpottaa tuota koodarin arkea, eli ei tarvi JavaScriptillä niin monimutkaisesti kirjoittaa kaikkea, vaan voidaan tuota tehdä simppelimmin. Tässä nyt esimerkissä vaan muutettiin tuota kokoa, mutta kaikkihan on mahdollista. Mutta eikä me täällä nyt päästä alkuun, niin se tota, tuo Codecademy jQuery-kurssihan oli ihan jees, mä sen tossa suoritinkin. Ei nyt hirveän pitkä ollut, eli siitä päästiin hyvin alkuun tai sai niinku jatketta tälle. Se esittelee muutaman efektin siinä ihan kivasti. Eli näitä kannattaa sitten ruveta käyttelemään omassa koodaamisessa. Saadaan hienoja web-sivuja. Mut tää oli tässä tällä tältä erää.